Morjes. Morjes. Mä olen Ville. Haapala Juha. Morjes Juha. Hei, niin me ollaan tällaisella kummallisella lautalla, mikä täällä kelluu. Mikäs tää lautta on? No ei tämä mikään kummallinen lautta. Ei tää kummallinen, anteeksi, oli huonosti sanottu. Mutta tää on tuota Jamin oppilastyönä tekemä lautta ja sitten siihen on osallistunut sähköpuoli ja sitten Mustajärven Pentti. Ja tehty tänne näin tällainen markkinointi. Lautta. Mistä tuli idea, että se olisi nimenomaan tällainen niin lautta? Voit tehdä lentokoneen tai niin kerrostalo, no. Miksi nimenomaan lautta? No se voi tullakin, jos ajattelee sitä, kuka sen on ideoinut. Väänäsen Matti sen idean on heittänyt tuossa varmaan 5 vuotta sitten. Ja sitten sitä pyöriteltiin ja sitten sitä ruvettiin tekemään ja sen ympärillä pyörittiin. Ja sitten se saatiin lopulta tänne Lappajärveen. Okei. Okay. Ja niin paljon tätä oli tekemässä väkeä? Yhteensä tuossa vuosien varrella varmaan 30 plus sitten sähköpuolen oppilaita ja sitten muita henkilöitä. Oppilaat on ilmeisesti ollut kauhean niin kuin innostuneita. No, kyllä ne on ollut todella innostuneita, että tämä herättely on juurikin niitä. Että. Ja lisäksi tämä on niin kuin ihan ammattitaitoa edistävää juttua, että oppilaat tykkää tällaista. Ja siis niin kuin on tällainen konkreettinen homma, mihin sitä tehdään. Kyllä, kyllä. Ja varsinkin nyt, kun se on saatu vesille, niin oppilailta on vielä jälkeenpäinkin tullut sitten siitä muistelmia ja kyselyjä ja niin poispäin. Kuinka paljon oppilaat oli mukana niin kuin tämän suunnittelussa? Vai onko, tämä, niin kuin, onko oppilailla tietotaitoa niin kuin suunnitella tällainen projekti? Vai tarvittiinko jotain niin kuin, tiedätkö, ammattilaisia sitten? On joo, siinä on ollut Matin tuota toimesta henkilöä, en nyt muista nimiä tarkasti, niin en sanokaan, mutta niin suunnittelemassa ja sitten myöskin sitä on oppilastyönä vielä niin kuin piirretty viimeistelykuvia ja näin poispäin, että saatiin vähän mittapiirrostuksia ja harjoiteltu niin kuin sitä kautta tuota piirtämistä. Eli tässä ollaan oltu myös niin kuin oppilastyönä mukaan. Joo, ja tämä on siis tämän rakennuspuolen hanke? Joo, ei kyllä, tämä on niin kuin koko Jamin hanke, että kaikki on ainakin varmaan jollain lailla ottanut siihen osaa, mutta rakennuspuolella tässä on niin kuin konkreettisesti näitä rakenteita tehty, että ehkä se on se näkyvin vaan, mutta myös sitten sähköpuoli ja muutkin puolet. Että. Joo. Hei, mutta kiitoksia, oli tosi hauska jutella. Kiitoksia sulle. Joo.